Minkä puolesta toimit, kun ostat Sunrise-viiniä? Matka hiilineutraaliksi tuotteeksi alkaa viinirypäleiden keräämisestä. Kun rypäleet on käsitelty ja kuljetettu kellariin, aloitetaan niiden käyminen. Kuukausia kypsyttyään viini pullotetaan. Pullot saavat etiketit ja ne pakataan matkaa varten. Otamme huomioon koko prosessin hiilijalanjäljen. Laskimme päästöt 4 Pohjoismaassa sadonkorjuusta tuotantoon aina jälleenmyyjämme kellareihin saakka. Haluamme kertoa viinimme ympäristövaikutuksista ja keinoista, joilla hyvitämme ne. Olemme ostaneet VCS-päästöhyvityksiä uusiutuvan energian hankkeista. Näin pyrimme korvaamaan oman hiilijalanjälkemme. Siilessä Lörkei-projekti tukee paikallista työllisyyttä, käyttää uusiutuvaa energiaa ja huolehtii ympäristöstä. Haluamme, että maailma voi tulevaisuudessakin nauttia Sunrise-viineistä.